ottelun ensimmäinen erä. Ja näin käynnistyy ensimmäinen erä oikealta valkoisissa housuissa Markus Vänttinen, Porvoo ja Fight Factory. Häntä vastassa ranskalainen tummahousuinen Malik Merad. Ja vahvasti lähtee Merad eteenpäin. Vänttinen ottaa vastustajan klintsiin. Tämähän on Markuksen vahva puoli. Kyllä, Markus tykkää klintsistä ja sieltä jo coachi Jarno Nurminen huutaa, että katso tuleeko paikkaa kyynärpäälle. Vähän ja yllättävästi. Vilppiä, köydestä kiinni pitämistä Ranskan Malik Meradilta. Tämähän on se huono puoli kehässä käytössä vapaa-ottelussa, että pystyy aika helposti estämään kaverin alasmenteen sääntöön vastaisesti köysistä kiinni pitämällä. Joo, mutta tää jalka, mihin näitä polvia satelee, niin se on kohta kyllä ihan käyttökelvoten. Mutta... Näin siellä Malik Merad hakee jo tiukasti uudelleen kiinni köydestä ja nyt on keltaisen kortin paikkaa. Se Hokkanen antaa Malik Meradille keltaisen kortin kehäköydestä kiinni pitämisestä. Tämähän oli tietenkin Meradille yksi tapa päästä myös eroon tästä tilanteesta. Ja näin päästään juuri sinne, minne Markus halusikin, eli mattoon. Merad itse liukastuu oman potkunsa päätteeksi ja nyt ollaan siellä, minne Vänttinen tätä ottelua haluisikin. Merad lähtee hakemaan käsilukkoa sieltä. Yrittää saada otetta Markuksen vasemmasta kädestä ja selkeästi koittaa kimuraa käsilukkoa saada aikaiseksi. Nyt pitää Markuksen puolustaa väkevästi ja Markus painaa nyt kättä omaa jalkaansa vasten, lyö toiselta puolelta. Nyt pitää olla tarkkana vaan, että Merad ei saa tuota kimuraa haettua. Tiukkaa vääntöä on Meradilla. Nyt pitää Markuksella olla todella tarkkana. Joo, ranskalaisella on ihan hyvä ote, mutta Markuksella on taas ihan hyvä asento puolustaa. Että siinä Markus hakee sitten myös kyynärpäitä tuonne jalkaan. Että ensin pystyssä vedettiin polvia reiteen ja nyt matossa kyynärpäitä reiteen. Että kyllä niin paljon tehdään tuommoista pientä kiusaa. Kyllä. Se mikä tässä ottelun alussa vielä, kun ollaan matossa ja haetaan lukkoja tai kuristuksia, kun ollaan ihan niin sanotusti ihokuivana, niin on aika nihkeitä puolustaa, että sieltä se ei ainakaan yhtään hikoilun kautta helpommin lähde. Ja nyt on lipeämässä Markuksen käsi. Toivottavasti hän saa puolustettua tämän. Ja kyllä sinnikkäästi yrittää ranskalainen Malik Merad käsilukkoa. 2,5 minuuttia mennyt ottelun ensimmäistä erää, 2,5 minuuttia jäljellä. Pinon päällimmäisenä Suomen ja Porvoon Markus Vänttinen valkoisessa housussaan ja Ranskan Malik Merad tummissa housuissaan. Siinä näkee, että Markus ottaa omasta kädestään aina välillä kiinni tuolta jalkojen alta ja sitä kautta saa sitten vähän leputettua kättä. Ja kyllä tämä Malik Merad, niin kylki ainakin on kipeä ja varmuudella myös tuo vasen jalka. Että aika monta kertaa tuohon on jo lyöty samaan kohtaan. Kyllä, mutta siitä Vänttinen jatkaa takomista, pitää omasta jalastaan kiinni ja puolustaa sillä keinoin tuota vastustajan kimurayritystä. Ja tämähän on yksi niitä perusliikkeitä, mitä Malik Merad hakee matossa. Hän hakee joko kimuraa tai sitten hän hakee kolmiokuristusta jaloilla. Molemmissa ihan pätevä. Kyllä tässä tarkkana kannattaa olla. Kyllä, ja onhan Merad on pitkä raajainen, että kyllä pitää nyt ottaa vakavasti nämä mattotilanteet. Mutta tämä on aika mielenkiintoinen positio sillä, että kyllä siinä syödään paljon voimia molemmilta ottelijoilta. Että kun 4 minuuttia ollaan, toinen yrittää hakea lukkoa ja toinen puolustaa, niin kyllä siinä niinku lihaksisto alkaa tuottaa maitohappea. Kyllä varmasti. Minuutti jäljellä ottelun ensimmäistä erää. Ja tässä Malik Merad edelleen roikkuu kädestä kiinni. Ehkä kannattaisi koittaa välillä jotain muutakin, kun tuossa ei oikein ratkaisua tuu, mutta toisaalta niin tämä on positio, missä vastustaja ei myöskään, eli Markus ei pääse lyömään häntä päähän. Joo, kyllä mä luulen, että Meradille on tullut jo selväksi, että se ei tosta se käsi ei niin sanotusti taitu, mutta se ei uskalla sitä luovuttaa, koska sittenhän tosiaan tilanne päätyi siihen, että Markus saisi lyödä kaksin käsin. Aivan. Et ehkä tää on pienempi paha.
Ja samassa positiossa jatkuu. Pikkasen Markus kääntyy. Hakee parempaa kuvakulmaa ehkä kameraa varten ja lyönnit jatkuu. Ja näin on päättynyt ottelun ensimmäinen erä. Ottelun toinen erä, second round. Ja näin lähtee liikenteeseen ottelun toinen erä. Oikealta valkoisessa Markus Vänttinen, häntä vastassa mustissa housuissaan Malik Merad. Vahvasti lähtee Malik Merad hyökkäämään eteenpäin ja sieltä Vänttinen ottaa klintsin ja lähtee hakemaan taittoa. Ja näin täytää tonttuun sinun päällimmäisenä Markus Vänttinen. Tuossa kyllä nähtiin Markukselta hienoa puolustamista, että ranskalainen tuli tosi kovalla ryminällä eteenpäin. Markus liikkui hallitusti jaloilla, että selkeästi kesän leirittelyt ja kova treenaamista niin on tuohon pystyotteluun lyöntien puolustamiseen uutta. Ja toi oli hallittu peruuttaminen ja toinen kauho ilmaa ja sitten sopivaan väliin otettiinkin askel eteenpäin ja saatiin suoraan syliin kaveria taitettua sitten kampilla maahan. Ja nythän tosiaan Markus on tuossa half guardissa ja siitä pikkuhiljaa lähtee sitten todennäköisesti 4 minuuttia aikaa niin parantaa positioon ja kyllä ranskalaisella on huonompi paikka. Siinä oli kova kyynärpään lyönti pinon päällimmäiseltä valkohousuilta porvoolaiselta Markus Vänttiseltä. Nyt Vänttinen lähtee hakemaan ratkaisua selkeästi lyönneillä ja kyynärpäitä päältä. Ja hakeeko Markus Mountti? Ei. Mutta tässä on, sanotaan näin, että aika on suomalaisen puolella, että tässä on 3,5 minuuttia aikaa rakentaa, että ja just nämä kyynärpäät tässä matossa, vaikka liikerata on lyhyt, niin kyllä se kyynärpää on aika terävä, kun se osuu ja siinä on äkkiä reikä päässä. Kyllä. Hyvin saa Vänttinen pidettyä position pinon päällimmäisenä ja tuo pahaa mieltä vasemmalla kädellä. Malik Merad kuitenkin saa hyvin puolustettua sikäli, että pitää Vänttisen lähellä, melko lähellä itse, jolloin Markus ei saa haettua sitten ihan hirveästi kuitenkaan massaa mukaan näihin lyönteihin. Joo, et ei päästä Markusta niin sanotusti oikeenettoisesti suoraksi ja hakea sieltä niin pidempää liikettä ja kokonaan kropan painoa siihen lyönnin päälle. Mutta jotenkin tämä Meradin tyyli on semmoinen, tuossa pystyssä nähtiin semmoinen epämääräisen likaisen röyhkeä ja kyllä mun mielestä tämä on parempi positio Vänttiselle on tämä, että ollaan matossa ja tässä se arvaamaton räiskiminen niin ei niinkään pääse esille. Kyllä, tässä pystyy paremmin kontrolloimaan vastustajaa ja pikkuhiljaa sitten rakentaa sitä matsia sille osalle, missä haluaa pitääkin. Siinä nähdään hyvin, että siellä on kulman miehet kellon kanssa. Nurmisen ja Jarno siellä antamassa neuvoja ja siinä on hyvä Markus sitten kuunnella vinkkejä, että miten. Ja näin on Markus Vänttinen päässyt mounttiin patsan päälle. Ja Malik Merad on siellä pidon alimmaisään nyt, kun Vänttinen saa vielä tuosta nostettua itseään ylemmäs ja haettua kovia lyöntejä, niin saattaa olla jopa ottelun ratkaisu lähellä. Nyt vartalon painolla hyvin sai hieman lämmättyä kaveria päätä tonne konveisia kohti, sitä kohti pikkuhiljaa irrotettua tuota otetta. Ja nyt on lyöntien paikka Markus Vänttisellä. Vahvoja lyöntejä päältä. Tässä on 1,5 minuuttia aikaa vielä hyödyntää vahvaa. Näin on ottelu ajassa 3 minuuttia 29 sekuntia toista erää. Markus Vänttinen, Fight Factory, Suomi, Finland on voittaja.